Hyvät yliopistolaiset ja yliopiston ystävät, tervetuloa kuuntelemaan ja katsomaan Itä-Suomen yliopiston professuuriesitelmiä. Professuuriesitelmät ovat kaikille avoimia esitelmätilaisuuksia, joissa yliopistomme uudet professorit luovat yleistajuisen katsauksen tieteenalansa keskeisiin teemoihin ja omaan tutkimukseensa. Meillä on ilo kuulla tänä keväänä ennätysmäärä professuuriesitelmiä. Peräti 26 esitelmää 7 päivän aikana. Ja näin korona-aikana nämä tilaisuudet esitetään videotallenteina. Itä-Suomen yliopiston tutkimuksen vahvuus ja rikkaus ovat monitieteisyys ja tieteiden välisyys. Kevään professuriesitelmät ovat oiva osoitus tästä. Uusien professoreiden puheenvuoron aiheet vaihtelevat kulttuurisen muutoksen tutkimuksesta aina ympäristöoikeuteen ja puheteknologiasta sydänkirurgiaan. Itä-Suomen yliopiston uuden strategian ytimessä ovat tieteiden väliset tutkimusyhteisöt, jotka ovat järjestäytyneet nyt alkaneen vuoden aikana. Tutkimusyhteisöjen kansainvälisesti korkeatasoisen tutkimuksen tae on viime kädessä alaansa syvästi tuntevat tutkijat. Professoreilla on keskeinen rooli tutkimusyhteisöjen vetureina, tutkimusryhmien ja hankkeiden vetäjinä. Tämä vuosi, kuluva vuosi, on myös tutkitun tiedon teemavuosi. Tavoitteena on saada kaikenikäiset tutkitun tiedon pariin ja tehdä tutkitun tiedon rooli näkyväksi yksilön hyvinvoinnissa ja yhteiskunnan toiminnassa. Teemavuotta tarvitaan tiedon puolustamiseksi ja sitä pitää puolustaa laajasti. Ei riitä, että tiedeyhteisö tietää. Tiedon pitää johtaa myös rationaaliseen käyttäytymiseen ja hyviin päätöksiin yhteiskunnassa. Itä-Suomen yliopisto on teemavuodessa monin tavoin mukana ja myös nämä professuuriesitelmät ovat osa tutkitun tiedon teemavuoden ohjelmaa. Olemme iloisia siitä, että uudet professorimme jakavat asiantuntemustaan kaikille avoimesti näissä tämän kevään professuuriesitelmissä. Olkaa hyvä ja nauttikaa esitelmistä. Dear members and friends of the university, welcome to this event where we will be hearing and seeing inaugural lectures by newly appointed professors of the University of Eastern Finland. These lectures are open to all, and they give insight into the key themes of each professor's discipline and research in lay terms. This spring, we are delighted to have a record number of lectures, as many as 26 in 7 days. Due to the pandemic, these lectures will be given over video. The strength and richness of research at the University of Eastern Finland is its multidisciplinary and interdisciplinary. The lectures we will be hearing this spring are an excellent indication of this. The topics of the professors' lectures range from research into cultural change to environmental law and from speech technology to heart surgery. The core of the new strategy of the University of Eastern Finland is built around our research communities which have gotten organized earlier this year. Researchers with a profound understanding of their field are, ultimately, the guarantee of research of a high international standard within the research communities. Professors play a key role as main drivers of their research communities and as leaders of the research groups and research projects. We need to defend research-based knowledge, and it must be defined on all fronts, defended on all fronts. It is not enough for the scientific community to have a knowledge. Knowledge must also lead to rational behavior and rational decisions in society. As a university, we take great pleasure in our professors sharing their expertise openly with everyone through these lectures this spring. Please enjoy the lectures.
rehtori, hyvät kutsuvieraat ja muut kuulijat. Haluan nyt kertoa teille osaamisen kehittämisen merkityksestä työelämän muutosten keskellä. Muutoskeskustelu on arkipäiväistynyt ja muutoksiin liittyy monenlaista dynamiikkaa. Muutokset ovat entistä nopeampia ja monia muutoksia tapahtuu samanaikaisesti. Muutokset voivat myös keskeytyä tai muuttaa suuntaa. Muutosten kohteina ovat yhteiskunnat, organisaatiot, yksilöt ja työtehtävät. Muutoksia voidaan pyrkiä ennakoimaan, mutta jotain voi tapahtua täysin yllättäen. Esimerkkinä äkillisestä muutoksesta COVID-19-pandemia. Sitra on määritellyt megatrendit, jotka määrittelevät tavalla tai toisella tulevaisuuden suunnan ja kokonaislaadun. Nämä kehityskulut liittyvät ekologiseen jälleenrakennukseen, väestön ikääntymiseen ja monimuotoistumiseen, verkostoihin, teknologian sulautumiseen kaikkiin toimintoihin ja talousjärjestelmän suunnanmuutoksiin. Näiden jo näkyvissä olevien kehityskulkujen lisäksi jotain yllättävää voi tapahtua, eli voidaan puhua heikoista signaaleista, mustista joutsenista tai villeistä korteista. Työelämä ja työnteon muodot ovat muuttuneet kuluneen vuoden aikana ja korona on haastanut osaamisemme monella tavalla. Megatrendit eivät silti ole kadonneet minnekään, vaan olemme esimerkiksi tehneet työelämässä koronatilanteen pakottamana huiman digiloikan. Työelämän muutokset haastavat osaamistamme monella tapaa. Yhteiskunnan ikärakenne vaikuttaa siihen, mikä on huoltosuhde ja minkä ikäisiä työntekijöitä on työmarkkinoiden käytettävissä. Maaseutu on tyhjentynyt työpaikoista ja palveluista. Samaan aikaan työn perässä liikkuminen on yleistynyt. Pienentynyt aktiivi-ikäluokan määrä on laittanut päättäjät pohtimaan, miten työuria voisi jatkaa sekä uran alusta että uran lopusta. Omassa keskiuraan liittyvässä tutkimuksessani olen havainnut, kuinka ruuhkavuosiin liittyvällä työelämän joustavilla käytännöillä voidaan edistää hyvinvointia ja näin antaa edellytykset pidemmän työuran tekemiselle. Kansainvälisyys läpileikkaa työelämäämme. Jos emme suoraan työskentele globaalissa työyhteisössä, niin ainakin välillisesti kansainvälisyys näkyy työssämme. Esimerkiksi asiakkaat, rahoittajat tai tuotteet voivat olla hyvinkin kansainvälisiä. Talouden ja työmarkkinoiden muutosvoimat muokkaavat yhteiskuntaa. Suhdannevaihtelut voivat kohdella eri toimintoja hyvin eri tavoin. Kilpailu kiristyy ja kilpailun kohteena ovat asiakkaat, hinnat, kustannukset ja työvoima. Määräaikaiset ja epätyypilliset työsuhteet ja prekariaatti ovat yleistyneet. Samaan aikaan voi samassa yhteiskunnassa ilmetä sekä työttömyyttä että työvoimapulaa. Kvartaaliajattelu on yleistynyt, tulosta pyritään tekemään mahdollisimman nopeasti ja mahdollisimman pienillä resursseilla. Myös yrittäjyys saa uusia muotoja. Työmme kiinnittyy yhä enemmän erilaisiin verkostoihin, joissa eri alat, organisaatiot, toiminnat, tehtävät ja ihmiset ovat jatkuvassa yhteistyössä. Tuotantointensiivisyydestä on siirretty tietointensiivisyyteen. Teknologia on läsnä niin työssä kuin vapaa-ajalla ja internet ja sosiaalinen media ovat meille arkipäivää. Robotit, automaatio, tekoäly ja esineiden internet muuttavat voimakkaasti työelämää. Teknologia vie työpaikkoja, mutta se myös luo niitä lisää. Uusia ammatteja voivat olla esimerkiksi pelillistäjä, somemaineen parantaja, keinolihan kasvattaja, robottikouluttaja, kyberturvapoliisi, kaupunkiviljelijä tai vaikka aurinkopaneelisiivoja. Kaikessa teknologian kehittämisessä korostuu vuorovaikutteisuus, ymmärrettävyys, käytettävyys ja yksilön käyttökokemus. Tuotteet ja palvelut suunnitellaan asiakaslähtöisesti ja asiakasta osallistaen, jolloin asiakas otetaan mukaan jo tuotteen tai palvelun suunnitteluun. Tietoa täytyisi omaksua nopeasti ja tehokkaasti, sillä muutokset ovat entistä nopeampia ja asiat entistä monimutkaisempia. Kestävään kehitykseen liittyvät ekologiset muutospyrkimykset näkyvät miltei päivittäin mediassa.
Puhutaan ilmaston lämpiämisen hidastamisesta, uusista energiaratkaisuista ja mitataan hiilijalanjälkiä. Myös yksilön työ muuttuu. Työtä tehdään siellä, missä se kulloinkin on järkevintä. Näin korona-aikaan etätyötä kotona. Työtä tehdään erilaisilla vaihtelevilla työmenetelmillä ja asiakkaan tarpeet huomioiden. Usein uuden teknologian hallinta työssä korostuu. Työpanoksen määräkin voi muuttua vuosikellon ja sesongin mukaan. Kaikki edellä mainitut muutokset haastavat yksilön osaamisen, oppimishalun ja omaksumisnopeuden. Uudet asiat on opittava nopeasti ja mielellään ennakoiden, ja päätöksiä on pystyttävä tekemään kulloinkin käytettävissä olevan tiedon perusteella. Muutoksen olisi hyvä suhtautua ennemmin proaktiivisesti kuin reaktiivisesti, eli ennemminkin tulevaisuutta suunnitellen, osallistuen ja muokaten, kuin pakon edessä muutokseen reagoiden. Voimme miettiä omaa asennettamme, suhtaudummeko muutoksiin positiivisesti vai negatiivisesti, aktiivisesti vai passiivisesti. Muutos haastaa silti yksilön suoritus- ja sietokykyä, ja eri yksilöt reagoivat muutoksiin eri tavalla. Muutokseen sopeutumista voidaan kuitenkin edesauttaa hyvällä muutosjohtamisella. Paljon on kiinni kuitenkin myös näkökulmastamme, näemmekö muutoksissa uhkia vai mahdollisuuksia, ja uskallammeko ajatella uudella tavalla ja päivittää osaamistamme. Miten sitten yksilö ja organisaatio voivat kehittyä erilaisten muutosten keskellä? Osaamisessa yhdistyvät tietojen ja taitojen monipuolinen ja luova käyttäminen, ajattelun taidot, kyky organisoida työtä ja työskennellä ryhmässä. Oppimaan oppimisen taidot, kyky joustaa ja mukautua muutoksiin, kyky arvioida omaa osaamista ja toimintaa sitä samalla kehittäen. Osaamisen kehittäminen työelämän muutosten turbulenssissa kysyy yksilöltä oppimishaluisuutta ja kykyisyyttä. Aina halua oppimiseen ei ole. Näin voi olla vaikka keskellä keski-iän ruuhkavuosia, kun ylimääräistä energiaa oppimiseen ei riitä. Toisaalta myös oppimisen kyvykkyydet voivat vaihdella. Mutta työelämä on itsessään suuri opettaja, ja yhä enemmän nykyään puhutaankin elinikäisestä oppimisesta, missä työ ja opiskelu vuorottelevat ja oppimisen paikkoja ja osaamisen kehittämisen keinoja on monia. Perinteisten kurssien lisäksi osaamista voidaan kehittää esimerkiksi työkierrolla, sijaisuuksilla, projekteilla, mentoroinnilla, coachingilla, työohjauksella, tutustumiskäynneillä tai vaikka ammattikirjallisuutta lukemalla. Organisaatiossa suunnitelmallinen henkilöstön kehittäminen takaa sen, että oikeat ihmiset ovat oikeissa paikoissa oikeaan aikaan ja että heillä on oikeat taidot, tiedot ja valmiudet tehdä sitä työtä, joka on tarkoituksenmukaista organisaation kannalta nyt ja tulevaisuudessa. Puhutaan siis osaamisen strategiaperustaisesta kehittämisestä, millä tarkoitetaan uusien valmiuksien hankkimista suhteessa organisaation päämääriin. Kehittämistä voidaan organisaation tiimin ja yksilön tasoilla, ja kehittämisessä osallisena ovat johto, esimiehet ja työntekijät. Osaamisen kehittäminen on sekä organisaation että yksilön vastuulla, mutta yksilö päättää, osallistuuko hän kehittämiseen ja kehittymiseen. Osaamisen kehittäminen edistää organisaation kilpailuetua, ja panostus osaamiseen on siten investointi tulevaisuuteen. Organisaation osaamismyönteisyys ja hyvä maine osaamisen kehittäjänä ylläpitää työnantajakuvaa ja edistää onnistuneita rekrytointeja. Olemme aiemmin tutkineet pienten ja keskisuurten yritysten ketteriä henkilöstöjohtamisen käytäntöjä. Osaamisen kehittämiseen liittyen esiin tulivat esimerkiksi esimiestyön kehittäminen, tiedon jakamisen tärkeys organisaation sisällä sekä uusien, jopa hulluilta kuulostavien ideoiden esiintuominen ja kokeileminen. Eli uskallus heittäytyä, uskallus innovoida. Olen osallistunut myös Työterveyslaitoksella PK-yrityksiin liittyvään johtamisen tutkimukseen. Siellä selvitettiin muun muassa kasvuyrityksen osaamisen kehittämiskeinoja. Tärkeäksi siellä nähtiin innostuksen ruokkiminen, koska henkilön aito kiinnostus asiaan edistää hyvää työsuoritusta.
Yksilön suoriutumista tulisi tukea oikeanlaisella johtamisella, sparrauksella ja valmennuksella. Usein työntekijällä on itsellään vahva näkemys siitä, mitä hänen työssään on tärkeää kehittää, ja sen vuoksi tähän työntekijän näkemykseen tulisi voida luottaa ja valtuuttaa heitä ammattilaisena ja tiimeinä ohjaamaan oman osaamisensa kehittämistä. Oppimiselle tulee olla aikaa, myös työaikaa. Aktiivinen vuorovaikutus ja osaamisen jakaminen tiimien sisällä ja välillä auttavat tunnistamaan muiden osaamisen ja tarjoavat oppimisen paikkoja myös muille. Järkevät sähköiset järjestelmät auttavat osaamisen läpinäkyväksi tekemisessä tarjoamalla paikan ideoiden keräämiseen ja jalostamiseen. Osaamisen kehittämiseksi PK-yrityksissä tunnistettiin monenlaisia tapoja, muun muassa mentorointi, sparraus, seminaarit, koulutukset, työntekijöiden blogit ja niin edelleen. Työelämän äkkinäiset muutokset laittavat resilienssin eli muutoskykyisyyden koetukselle. Resilienssillä organisaatiotutkimuksessa viitataan yksilön tai organisaation palautumis-, selviytymis- tai sopeutumiskykyyn, tietynlaiseen joustavuuteen, kimmoisuuteen ja ketteryyteen. Tutkijat esimerkiksi Drawford Carrot tai Duckworth et al. Ovat yhdistäneet myös suomalaisille tutun sanan sisu tämän käsitteen resilienssiin. Ajatuksena on, että vaikka haasteita tulee eteen, niin jatketaan töitä välittämättä epäonnistumisista tai vastoinkäymisistä. Sisukas ihminen pärjää muutoksessa ja pystyy jatkamaan työskentelyä stressaavassa tilanteessa. Työelämä vaatii henkilöiltä ja organisaatioilta joustavuutta, soveltamista ja ennakointia. Resilienssi auttaa menestymään epävarmuuden maailmassa. Yllättävistäkin vaikeuksista mennään eteenpäin ja niihin sopeudutaan. Alkujärkytyksen jälkeen toimintakyky palautuu, muutoksista toivutaan ja niihin sopeudutaan. Yksilön resilienssillä tarkoitetaan Fredrikssonin ja kumppaneiden mukaan kapasiteettia, jonka avulla ihminen pystyy usein tiedostamattomasti hyödyntämään niitä voimavaroja ja vahvuuksia, jotka ylläpitävät hänen hyvinvointiaan erilaisissa tilanteissa. Eli miten yksilö sopeutuu ja selviytyy yllättävien muutosten ja menetysten kohdatessa. Resilientti ihminen reagoi lievemmin ja palautuu niistä nopeammin. Yksilön resilienssikykyisyys riippuu yksilön ominaisuuksista, geeneistä ja persoonallisuudesta sekä resursseista, joita hänellä on käytettävänään. Tällaisia resursseja ovat sosiaaliset kontaktit, organisaatio, yhteisö, taloudelliset oppimiskykyyn liittyvät kyvyt sekä tunteiden hallinta ja ihmissuhdekyvyt. Taustalla on ajatus, että henkilö itse pystyy vaikuttamaan ympäristöönsä positiivisella tavalla. Toiminnassa korostuu aktiivisuus ennemmin kuin passiivisuus tai vetäytyminen uuden tilanteen edessä. Resilienssiä voidaan vahvistaa ja resilienssivalmiuksia kehittää, eli resilienssi vahvistuu uudistamisen kautta. Resilienssiin liittyy tietynlainen nopeus, ketteryys. Ketteryydellä terminä käsitetään yleisesti kepeää, joustavaa, sukkelaa, kimmoisaa tai nokkelaa toimintatapaa. Lengnick-Hallin ja Hanebergin tutkimusten mukaan yrityksiin viitatessa kyse on kyvystä vastata nopeasti muutoksiin epävarmassa ja muuttuvassa ympäristössä. Eli kyse on organisaation kyvystä muuttaa toimintaansa ja omaksua joku kokonaan uusi toimintatapa. Äkkinäiset muutokset haastavat kyvyn yhdistää nopeuden ja joustavuuden yllättävissä tilanteissa ja kehittää niissä innovatiivisia uusia ratkaisuja. Kyse on kyvystä muuttaa organisaation sisäistä toimintaa ja sen sidosryhmien toimintaa, teknologiaa tai yhteistyökumppaneita. Organisaation ketteryyttä määrittävät joustavuus ja nopeus, markkinoiden ymmärrys, valmius nopeisiin muutoksiin, innovatiivisuus, oppiminen ja kehittyminen. Michelin mukaan voidakseen selviytyä ja kukoistaa uudessa tilanteessa
uudessa erilaisessa ympäristössä ollakseen ketterämpiä ja sopeutuvampia. Organisaatioiden ja niiden jäsenten tulee muuttaa johtamista, systeemejä ja organisaatiokulttuuria. On siis kyse uudelleen ajattelusta, uudelleen suunnittelusta ja näkökulman vaihtamisesta. Organisaation ketteryys liittyy kyvykkyyteen valita kulloiseenkin tilanteeseen juuri siihen sopiva menetelmä tai toimintatapa. Pystyäkseen valitsemaan itselle sopivimmat toimintamallit, keskeistä on jatkuva ajantasalla pysyminen, eli oppiminen ja toiminnan parantaminen kaikilla organisaation tasoilla. Tärkeää on siis tarkastella toimintaa kriittisesti ja muuttaa johtamis- ja toimintamalleja tarpeen mukaan. COVID-19-pandemia on haastanut resilienssin maailmanlaajuisesti niin organisaatio- kuin yksilötasolla. Korona on tuonut keskiöön jatkuvan oppimisen merkityksen. Yhtäkkiä vuosi sitten jouduimmekin alkamaan ajatella ja toimia aivan toisin kuin mihin olimme aiemmin tottuneet. Opimme kokeilemaan ja kehittämään yhdessä selviytymisen keinoja tämmöisen kriisin keskellä. Koronaan liittyvät muutokset ovat läpäisseet koko yhteiskunnan. Ne ovat kohdistuneet yhteiskunnan päätöksentekoon, toimintaan ja rakenteisiin, organisaatioihin, yksilöiden työhön ja vapaa-aikaan. Mutta alkujärkytyksen jälkeen mikään toiminta ei kuitenkaan ole halvaantunut. Aloimme vain toimimaan toisin. Ryhdyimme ajattelemaan uudella tavalla ja muokkaamaan toimintaamme. Opimme opettamaan ja pitämään kokouksia verkossa. Yritykset lähtivät muuttamaan toimintojaan ja alkoivat tarjoamaan palveluja koteihin, näihin etäkonttoreihin. Terveydenhoito on venynyt huippusuorituksiin valtavan paineen alla. Olemme oppineet innovatiivisiksi ja ketteriksi ja jakamaan hyviä käytäntöjä toisille ja ehkä paremmin sietämään myös epävarmuutta. Ryhdyimme kokeilemaan ja innovoimaan epäonnistumisen uhallakin. Korona siis sysäsi meidät jatkuvan oppimisen polulle. Toivottavasti tästä viheliäistä viruspandemiasta jää meille nyt avaimet paremman tulevaisuuden ja uuden normaalin tekemiseen. Ehkä näillä opeilla osaamme varautua paremmin tuleviinkin koettelemuksiin, mitä sitten eteen tuleekin. Lopetan esitykseni toteamalla, että every cloud has a silver lining, eli jotain positiivista on jokaisessa muutoksessa. Kiitokset. Arvoisa rehtori, arvoisat kollegat ja kuulijat. Olen Sanna Laulainen ja toimin sosiaalihallintotieteen professorina sosiaali- ja terveysjohtamisen laitoksella Kuopion kampuksella Itä-Suomen yliopistossa. Puhun teille tänään sosiaalialan johtamisesta otsikolla Sosiaalialan johtamisen uusjako alaisuudesta kumppanuuteen. Tähän otsikkoon kiteytyy professuurini ala, mutta näen siinä myös kaikuja reilun 20 vuoden kokemuksestani akateemisella kentällä, niin sosiaalihallintotieteilijänä kuin sosiologina. Olen profiloitunut kriittiseksi johtamis- ja organisaatiotutkijaksi. Orientaationi pohjautuu monitieteeseen, vaikkakin vahvasti yhteiskuntatieteelliseen perinteeseen. Tätä monitieteistä kriittistä otetta sovellan sosiaalihallintotieteen ja laajemmin sosiaali- ja terveyshallintotieteen tutkimuksessa tavoitteena uusien teoreettisten ja empiiristen avausten vahvistaminen sosiaalialan johtamisen ja työyhteisöjen ilmiöiden tarkastelussa. Mutta miksi johtamisen tutkiminen on niin ajankohtaista sosiaali- ja terveysalalla, eli sotessa? Meille jokaisellehan muodostuu hyvin henkilökohtainen suhde soteen elämän eri vaiheissa. Toisilla tämä suhde on hyvinkin intensiivinen, toisilla vaihteleva ja välillä etäinen. Mutta olen varma, että jokainen meistä haluaa luottaa siihen, että sote on meidän tukena elämä eri vaiheissa ja etenkin silloin, kun apua, tukea ja hoitoa tarvitaan.
Siksi huoli esimerkiksi lasten ja nuorten pahoinvoinnista ja ikääntyneiden palveluiden laadusta herättää meissäni vahvoja tunteita. Sote on siis keskeinen osa meidän arkea ja turvaa. Sote onkin ollut jatkuvassa muutoksessa suoranaisessa turbulenssissa jo pitkään ja paljon ennen korona-aikaakin. Monimutkaistuvat palvelutarpeet asettaa sote-järjestelmän ja kaikki sen ammattilaiset suurteiden haasteiden eteen. Näihin tarpeisiin vastaaminen ketterästi ikään kuin yhden luukun periaatteella näyttäytyy edelleen usein saavuttamattomalta tavoitteelta, vaikka paljon edistystä on tapahtunut ja hyviä käytäntöjä kehitetty niin Suomessa kuin maailmalla. Sotea kuormittaa niin tasapainoilu väestön ikääntymisen, valtion ja kuntatalouden kurimuksen ja sote-ammattilaisten jaksamis- ja rekrytointiongelmien kanssa. Siksi on selvää, että soteen ja sen uudistamiseen kohdistuu valtavia odotuksia ja paineita. Ei ole ihme, että sotesta ja tästä sote-uudistuksestakin puhuttaessa ei synny mielikuvaa, että se sujuu kuin tanssi. Me sosiaali- ja terveyshallintotieteilijät olemmekin suurten kysymysten edessä. Miten tämä sote-uudistus integraatiotavoitteinen aiotaan alueellisesti ja paikallisesti toteuttaa? Miten se organisoidaan, kenen ääntä kuunnellaan, millaisella tiedolla ja järjestelmillä toimintaa ohjataan ja johdetaan? Entä miten kaikki tämä rahoitetaan ja millaista vaikuttavuutta ratkaisulla aikaan saadaan? Nämä kysymykset on hyvin laajoja ja siksi myös niihin vastaaminen ja siihen vastaamiseen tarvitaan leveät hartiat. Yksi oppiala tai tieteenala ei tarjoa ratkaisuja tähän kaikkeen. Siksi mekin sosiaali- ja terveyshallintotieteen tutkijoina tarvitsemme kumppaneita ja teemme yhteistyötä esimerkiksi meidän sosiaali- ja terveysjohtamisen laitoksen oppialojen, terveystaloustieteen ja sosiaali- ja terveydenhuollon tietohallinnon kanssa. Sekä vaikuttavuuden talon monitieteisessä verkostossa unohtamatta muita yhteistyötahoja ja oppialoja, kuten esimerkiksi sosiaalipsykologiaa ja sosiaalityötä. Oma oppiaineeni sosiaalihallintotiede kuuluu hallintotieteen tiedeperheeseen. Se on tieteenalana melko nuori, verrattuna toki sen taustalla vaikuttaviin klassisiin tieteisiin. Omana oppiaineena sitä on kehitetty täällä Itä-Suomen yliopistossa ja sitä ennen Kuopion yliopistossa 2000-luvun alulta alkaen. Sosiaalihallintotiede tarkastelee sosiaalialan hallinnon ja johtamisen kysymyksiä niin globaalista ja kansallisesta järjestelmätasoisesta näkökulmasta – kun organisaatioiden sisäisistä ilmiöistä käsin. Se nojaa vahvaan hallintotieteelliseen ja johtamis- ja organisaatioteoreettiseen tarkasteluun, mutta sosiaalialan erityisyys huomioon ottaen ja sosiaalialan erityistarpeita korostaen ja kuunnellen. Näistä syistä sosiaalihallintotiede sekä ammentaa teorian ja käytännön välistä suhteesta, että tasapainoilee erilaisten teorian ja käytännön välisten jännitteiden kentällä. Siksi väitänkin, että tämmöinen tiukka rajanveto siihen, mitä kuuluu tai ei kuulu sosiaalihallintotieteen alaan tai paradigmaan, ei ole hedelmällistä. Sosiaaliala ei kehity ja toimi erillisenä, vaan yhä vahvemmin integroituneena tai integraatiohakuisena kokonaisuutena. Siksi tutkimuksessa ja toki koulutuksessa ilman muuta on tärkeää ylittää joustavasti erilaisia rajoja, niin palvelualueen rajoja kuin tieteenalan rajojakin. En itsekään keskity tiukasti vain sosiaalialan toimijoiden tutkimiseen, sillä se ei tuki sote-integraation hengessä tapahtuvaa tarkastelua, missä soten toimintaa tai toimimattomuutta selittävät ilmiöt ei noudata aina yksikkö-, organisaatio- tai ammattialakohtaisia rajoja, vaikka voihan niissä saada toki erilaisia ilmenemismuotoja. Pyrkimykseni on kuitenkin sosiaalihallintotieteen professuurin hengessä vahvistaa sosiaalialan ja sosiaalialan toimijoiden näkökulma huomioottoa muun muassa sote-integraatiota koskevassa tutkimuksessa. Omat tutkimusintresseni painottuvat sosiaalihallintotieteilijänä organisaatio- ja työyhteisötason kysymyksiin, eli enemmän niin sanotusti mikrotason asioihin. Vaikkakin toki johtamisen kysymykset ei ainoastaan kohdistu tai perustu organisaation sisäisiin asioihin, vaan niihin vaikuttaa myös monet yhteiskunnalliset laajemmat ilmiöt. Kun puhun tässä johtamisesta, sisällytän siihen sekä johtamisen, managementin että johtajuuden leadershipin. Lähestyn johtamista tutkijana ja kouluttajana kriittisesti,
mikä tarkoittaa muun muassa sitä, että en tarjoa sote-alan johtamiseen mitään tiettyä johtamissuuntausta tai mallia, jolla ratkaistaisiin ikään kuin alan johtamisen ongelmat. En myöskään tarkastele johtamista johtajakeskeisesti, vaan vastavuoroisena ja kollektiivisena, muuttuvana ja kehkeytyvänä ilmiönä. Johtamisesta puhuttaessa korostetaankin yhä enemmän kohtaamista, autenttisuutta, affektiivisuutta, luovuutta, kehollisuutta, materiaalisuutta sekä sitä, että johtaminen rakentuu suhteissa ja tilanteisena. Johtaminen on jatkuvassa liikkeessä ja siksi sitä ei voi lähestyä staattisesti. Ja myös tutkimusmenetelmällisten ratkaisujen on tuettava tätä. Pysäytyskuvan sijaan onkin kiinnostavaa päästä mukaan ikään kuin johtamisen kehkeytymisen virtaan ja sen dynaamisuuden jäljille. Se ei tarkoita sitä, etteikö kiinnostavaa olisi, mitkä tekijät johtamista muokkaavat, rakentavat tai haastavat, joskus jopa estävät. Nämä tekijät voi olla yksilöllisiä, kuten osaaminen, kollektiivisia, kuten työyhteisön vuorovaikutuskäytänteet ja rakenteellisia, kuten johtamisjärjestelmä. Tällä hetkellä johtajien ja työntekijöiden suhde on yhä enenevässä määrin huomion ja neuvottelun kohteena. Siihen viittaa myös tämän esityksen otsikolla sosiaalialan johtamisen uusi jaosto. Otsikko on provosoiva ja osin harhaan johtavakin, sillä tieteellinen keskustelu johtajien ja työntekijöiden välisestä suhteesta ei ole mitenkään uusi asia. Vaikka se on korostunut erityisesti nyt 2000-luvulla, pohjaa sille on tunnistettavissa aina 100 vuoden taakse ihmissuhdekoulukunnan alkuaikoihin. Kiinnostavaa näin 2020-luvulla on kuitenkin se, että samaan aikaan kun sote-alalla työntekijöiden ammatillinen asema ja rooli monella tavalla korostuu esimerkiksi moniammatillisen yhteistyön kautta, niin keskustelu työntekijöiden asemasta ja merkityksestä johtamisessa ei aina kulje samassa tahdissa mukana. Vaikka johtamisen tieteellisessä keskustelussa ja johtamismalleissa tämä työntekijöiden ja johtajien välinen suhde nähdään yhä enemmän vastavuoroisena ja siinä samassa johtamista tukevana ja määrittävänä, niin käytännössä omat tutkimukseni sote-kentältä havainnollistavat, että nämä vastavuoroisuuden ja työntekijöiden vahvan roolin odotukset ja niihin vastaaminen eivät ole aina tasapainossa. Vaikka sote-ammattilaiset eivät määritykään enää perinteisiksi alaisiksi, ei siirtymä esimies-alaissuhteesta aktiiviseen vastavuoroiseen johtamiskumppanuuteen ole ollut aina helppoa, tuettua eikä aina toivottuakaan. Olen itse törmännyt näihin haasteisiin tutkiessani sote-ammattilaisten strategista toimijuutta, eli mahdollisuutta vaikuttaa omaan työhön ja palvelujen kehittämiseen, ja pohtiessani työntekijöiden ja johtajien suhteen rakentumista identiteettien välisenä neuvotteluna ja kamppailuna sekä emotionaalisesti ja eettisesti latautuneena ilmiönä. Yksi keino ymmärtää työntekijöiden ja johtajien suhdetta ja niitä määrittäviä hyvin perustavanlaatuisia ja usein piiloiseksi jääviä ilmiöitä ja sote-johtamisen haasteita ja jännitteitä sitä kautta on organisaatiokansalaisuus. Ja käytän organizational citizenship-käsitteestä tässä nimenomaan nimitystä organisaatiokansalaisuus, vaikka siihen on myös viitattu työyhteisötaitoina ja aiemmin alaistaitoina Suomessa. Organisaatiokansalaisuus on eräänlaista esimerkillistä työntekijyyttä ja työyhteisön ja organisaation jäsenyyttä ja toimintaa sen mukaan. Tämä esimerkillinen työntekijyys on muuttunut kansainvälisessä tutkimuksessa 80-90-lukujen ja siellä painottuneesta organisaation tasapainoa ylläpitävästä toiminnasta enemmän sitä haastavaan ja organisaatiota uudistavaan suuntaan. Siksi esimerkillinen organisaatiokansalainen näyttäytyy yhä enemmän aktiivisena, innovatiivisena ja kriittisenäkin organisatorisena vastuunkantajana. Käytännössä se tarkoittaa esimerkiksi epäkohtien näkyväksi tekemistä ja marginaaliin jäävien puolesta puhumista silloinkin, kun asia ei kuulu suoraan niin sanotusti omalle tontille. Tällainen muutosta edistävä organisaatiokansalaisuus on kiinnostanut minua siis tutkijana jo pitkään, yli tai ainakin 15 vuoden ajan. Olen ollut kiinnostunut siitä, miten muutoksen kehittämisen katalysaattorin ja johtamiskumppanin rooli näyttäytyy, miten se otetaan vastaan tai sitä tuetaan sote-organisaatiossa.
ei ole mitenkään itsestään selvää, että eri toimijoiden odotukset ja vaikuttamismahdollisuudet ovat yhdenmukaisia ja että työntekijöillä on aidosti lupa, tilaa ja halua vaikuttaa organisaation kehittämiseen. Toisaalta työntekijöihin kohdistuvat odotukset voidaan kokea myös kohtuuttomina ja kuormittavina, mikä voi lisätä eräänlaista kansalaisuusuupumusta. Ja näistäkin syistä tutkimusta sote-alan ammattilaisten toimijuudesta, mahdollisuudesta toimia muutosta edistävinä organisaatiokansalaisina tarvitaan lisää ja erilaisiin menetelmällisiin ratkaisuin. Itse olen ja haluan olla vastaamassa tähän tarpeeseen laadullisella tutkimusotteella, joka on organisaatiokansalaisuustutkimuksessa edelleen harvinaista. Kiinnostus näihin laadullisiin tutkimusmenetelmiin on ohjannut tutkijan polkuani ja opettajana toimimista koko yliopistouran ajan. Opiskelu 90-luvulla kielellisen käänteen innoittamana jätti minun jäljen, joka näkyy edelleen orientaatiossani. Tutkimuspalettini ja tieteenteoreettinen ajatteluni on kuitenkin laajentunut vuosien kuluessa, kuten myös innostus uusiin avauksiin ja kokeiluihin, erityisesti osallistaviin sellaisiin. Tästä saan erityisesti kiittää inspiroivaa yhteistyötä lähikollegojeni kanssa, joiden innoittamana olen päässyt mukaan muun muassa luovien taidelähtöisten menetelmien kokeiluihin. Niissä olemme tutkineet johtamisvuorovaikutusta tanssien, luovaa liikettä soveltaen ja näkemyksiä johtamisesta ja hyvistä johtajista kuvataidetta, erityisesti maalaustaidetta hyödyntäen. Tavoitteeni onkin jatkaa tällä tiellä eteenpäin panostamalla aktiivisesti menetelmällisiin avauksiin ja kokeiluihin. Niitä tarvitaan, kun kriittisenä johtamis- ja organisaatiotutkijana pyrin kyseenalaistamaan itsestäänselvyyksiä, haastamaan perinteisiä näkemyksiä, nostamaan esiin tiedostamattomia ja huomaamattomia ilmiöitä ja tarjoamaan epätavallisempia tapoja sote-alan työyhteisöjen ja johtamisen tutkimiseen. Ilokseni voin kuitenkin todeta, että en ole tässä työssä yksin. Meillä kriittisen ja uudistuvan johtamis- ja organisaatiotutkimuksen tutkimusryhmässä on aktiivinen joukko tutkijoita, jotka tuomme uusia, epätavanomaisiakin näkökulmia ja välillä painokkaita puheenvuoroja sote-alaa koskevaan keskusteluun. Valmistellessani tätä puheenvuoroa mietin paljon sitä, mitä haluaisin sote-alan tutkijoille, sillä toimiville ja siitä muutoin kiinnostuneille sanoa juuri nyt. Kuten sote-alakin, myös sanottavani voi vaikuttaa moninaiselta, hajanaiselta ja paikoin idealistiseltakin. Mutta näin lopuksi haluan kuitenkin korostaa sitä, miten tärkeää on pitää samaan aikaan jalat tukevasti maassa ja kurkottaa pääpilviin. Ikään kuin herkistyä hetkelle ja kokemukselle, mutta katsoa avarakatseisesti samalla kauas ja ympärille. Onkin tärkeää altistaa itseään tutkijana, opettajana ja sote-alan toimijana epämukavuusalueelle ja uusien näkökulmien äärelle. Niin voi herkistyä kuulemaan ja kohtamaan erilaisia ääniä ja sävyjä ja tapoja nähdä ympäröivää. Se voi auttaa ymmärtämään, miksi kaikki ei aina suju kuin tanssi. Vaikka koreografia olisi hienosti suunniteltu ja harjoiteltukin, tanssi kehkeytyy tanssiessa ja tanssijoiden yhteisenä luomuksena. Yhteisistä askelista tai kuvioista huolimatta oleellisempaa on mielestäni se, miten osapuolet herkistyvät toistensa liikkeeseen, sitä kuunnellen ja sitä välillä ohjaten ja seuraten. Ei pakolla toista suuntaan tai toiseen kulettaen. Tähän myös johtamisen näkeminen työntekijöiden ja johtajien välisenä kumppanuutena perustuu. Kiitos. Arvoisa rehtori ja hyvät kuulijat, mistä terveystaloustieteessä on oikeastaan kyse? Terveystaloustiede on taloustieteiden soveltamista sosiaali- ja terveydenhuollossa. Terveystaloustiede tutkii aika lailla samanlaisia
asioita kuin taloustiedekin, tehokkuuden, vaikuttavuuden, tuotannon arvon, erilaisten järjestämistapojen ja terveyden kysynnän ilmiöitä. Olen tässä nostanut toisena asiana terveystaloustieteen rinnalle systeemiajattelun, ja siihen on hyviä syitä. Ensinnäkin mun oma taustani on aikoinaan väitellyt systeemianalyysin ja operaatiotutkimuksen laitoksella teknillisessä korkeakoulussa, mutta erityisesti siitä syystä, että systeemiajattelu ja systeemianalyysin tuomat mallit tarjoavat hyviä lähtökohtia erilaisten monimutkaisten ilmiöiden tarkasteluun. Ja sosiaali- ja terveydenhuolto on tällainen monimutkainen kompleksisysteemi, jossa erilaisten järjestelmien osia ja niiden suhteita sekä syy-seuraussuhteita, vuorovaikutuksia voi olla hyödyllistä tarkastella tällaisen systeemianalyyttisen ajattelun keinoin. Tässä lyhyessä esityksessäni mä pyrin tuomaan esiin muutamia tämmöisiä metodisia lähtökohtia ja ratkaisuja, jotka ovat osoittautuneet hyödylliseksi terveystaloustieteellisen ja terveydenhuollon palvelujärjestelmän tutkimuksessa. Ohjaisessa kuvassa on pyritty hahmottamaan terveystaloustieteen erilaisia osa-alueita. Ja tämä punaisella ympyröity kuva on oikeastaan niitä alueita, joissa olen omassa tutkimustyössäni erityisesti keskittynyt. Sieltä löytyy kysymykset siitä, mitä terveys on, mikä on terveyden arvo, terveydenhuoltopalvelujen kysyntä, terveydenhuoltopalvelujen tarjonta, näiden arviointi koko järjestelmätasolla. Mutta myös tässä kuvassa nähdään, että terveystaloustiede on oikeastaan ympäröity muiden tieteenalojen kontribuutioilla myös. Me voidaan tunnistaa yhteiskuntatieteet, kansantaloustieteet, systeemi- ja operaatiotutkimus, liiketaloustiede, tuotantotalous, jotka osaltaan oikeastaan toimivat samalla terveydenhuollon tutkimusalalla ja tuovat niin kuin oman näkemyksensä ja kontribuutionsa tähän kokonaisuuteen. No, joka tapauksessa omassa tutkimuksessani olen keskittynyt tähän näihin oikeastaan aika keskeisiin terveydenhuollon kysymyksiin, ja nyt näytän joitakin esimerkkejä siitä, mitä tämä tutkimustoiminta on pitänyt sisällään. Terveystaloustieteen tutkimusalueita niin voidaan tarkastella koko järjestelmän näkökulmasta, eli hyvin makrotasolla, mutta myös niin kuin yksittäisten sairauksien tai asiakassegmenttien palvelutuotannon näkökulmasta. Eräs tärkeä terveystaloustieteen kysymys on päätöksenteko, millä tavalla tällaista tietoa, kustannusvaikuttavuustietoa ja päätöksentekoa tukevaa informaatiota tulisi hyödyntää. Ja ohjaisessa taulukossa niin me nähdään, että näihin erilaisiin tutkimusalueisiin ja ilmiöihin liittyy ja niihin voidaan soveltaa tällaista systeemistä ajattelutapaa, niitä voisi kutsua ehkä metodeiksi. Palvelujärjestelmän suorituskykyä voidaan katsoa niin kuin tuotantoteorian näkökulmasta, hyödyntää erilaisia taloustieteellisiä ekonometrisiä kausaalimalleja, hoitoepisodin lopputuloksiin vaikuttavia tekijöitä voidaan tarkastella erilaisilla mallintamisen menetelmillä, ja päätöksenteon teoriaa voidaan soveltaa myös erilaisia päätöksenteon malleja, päätöspuita, Markov-päätöksentekoprosessia ja erilaisia optimointimalleja.
Eräs keskeinen lähtökohta terveydenhuoltojärjestelmän palvelusysteemin tarkastelussa on katsoa sitä tällaisena tuotantosysteeminä. Ja voidaan ajatella, että terveydenhuolto tai sosiaali- ja terveydenhuolto kokonaisuudessaan on eräänlainen monimutkainen tuotantosysteemi. Ja jotta me kyetään keräämään tietoa siinä tapahtuvista ilmiöistä ja vuorovaikutuksista, niin on hyödyllistä muodostaa jonkunnäköinen analyyttinen malli, joka tässä nyt voidaan kutsua se systeemisenä mallina niistä ilmiöistä ja vuorovaikutussuhteista, jota tässä kompleksisessa systeemissä tapahtuu. Tässä kuvassa on nyt esimerkkinä iäkkäiden hoitojärjestelmä ja siihen liittyvät ilmiöt. Me voidaan havaita ja kerätä empiiristä tietoa ja aineistoa olemassa olevista rekistereistä ja perusjärjestelmistä siitä, miten potilas tai iäkäs asiakas on kulkeutunut tässä sote-järjestelmässä. Me voidaan havaita erilaiset muutokset asumisen tiloissa ja erilaiset sote-palvelujen käytön tapahtumat. Ja nyt kun meillä on olemassa tällainen systeeminen malli, se mahdollistaa tämän asian niin kuin yksinkertaistamisen. Nyt tässä vaiheessa on tärkeää huomauttaa, että jos me tarkastellaan jotain yhtä tämän systeemistä, tässä kuvatun systeemin osa-aluetta, se on itsessään jo aika monimutkainen tuotantoapparaatti, jossa saattaa olla monenlaisia erilaisia tuotannollisia muodeja käytössä. Mutta tämä yksinkertaistaminen mahdollistaa sen, ja toivottavasti seuraavissa esimerkkeissä pystyn osoittamaan tämän, että tällainen tietynlainen analyyttinen ja systemaattinen mallintaminen on hyödyllistä tiedon keräämisessä ja sen ymmärtämisessä. Ihan vastaavanlainen systeemimalli me voidaan rakentaa lasten ja nuorten sote-palvelujen tuotannon systeemistä. Ja tässä vaiheessa kannattaa huomata, että tämä systeeminen malli näyttää aika lailla samanlaisena. Siinä on samanlaisia osatekijöitä tai osia, erilaisia tiloja ja siirtymiä näiden välillä. Ja periaatteessa koko tämä tuotantojärjestelmä voidaan niin kuin kuvata tämmöisellä tilasiirtymäsysteemillä. Yhtä lailla, kun me voidaan tarkastella erilaisia tiloja ikään kuin tuotannollisena entiteetteinä, niin me voidaan katsoa myös sairauksista johtuvia erilaisia terveydentiloja. Niitäkin voidaan kuvata tiloina. Tässä kuvassa on esimerkkinä eteisvärinä potilaan komplikaatioista johtuvia tilasiirtymiä. Voidaan katsoa, minkälaiset erilaiset komplikaatiot tai ongelmat johtavat ja missä määrin niistä aiheutuu nyt sitten esimerkiksi siirtymiä kotona asumisesta erilaisiin raskaampiin palvelusysteemin tiloihin. Ja kaikki nämä havainnollistamiset perustuvat juuri siihen, että meillä on mahdollisuus seurata potilasta ja määritellä näitä erilaisia tiloja ja suorittaa laskentaa, joka kuvaa meille erilaisten hoitojen ja hoitojärjestelmien lopputuloksia. Seuraavassa kuvassa on tarkasteltu muistisairaiden siirtymistä pitkäaikaishoitoon. Vasemmanpuoleisessa kuvassa me nähdään, miten me pystytään seuraamaan Alzheimer-potilaan keskimääräistä tai suhteellisia osuuksia, minkälaisissa tiloissa tämmöinen alkava muistisairaus, mitä se aiheuttaa keskimäärin tällaiselle seurattavalle kohortille. Voidaan katsoa, kuinka paljon potilaita on yhden vuoden, kahden vuoden kuluessa itsenäisesti kotona asumassa, kuinka suuri osa on siirtynyt kotihoitoon, kuinka monta prosenttia on siirtynyt pitkäaikaissairaanhoitoon, ympärivuorokautiseen hoitoon ja kuinka paljon on kuollut.
Ja yhtä lailla me voidaan myöskin käyttää matemaattisia malleja, ekonometrisia malleja kuvaamaan ja ennustamaan sitä, että minkälaiset tekijät vaikuttavat näihin siirtymiin. Ja olemassa olevalla tiedolla me voidaan kerryttää arvokasta informaatiota päätöksenteon tueksi. Eräs keskeinen tutkimusalue, jota olemme Suomen Akatemian Impro-hankkeessa viime vuosina erityisen innokkaasti tutkineet, se liittyy monisairaiden hoitoon. Ja uskallan jopa väittää, että tämä monisairaiden hoito on strategisesti ehkä keskeisin kysymys tulevaisuuden sote-ratkaisussa. Me ollaan kerätty aineistoja, jossa me pystytään koko maan tasolla katsomaan, kuinka suuri osa väestöstä on niin kutsuttuja monisairaita, eli sellaisia henkilöitä, joilla on enemmän kuin kaksi tai useampia pitkäaikaissairauksia samanaikaisesti. Ja nämä monisairaat ovat sellaisia, joista ajan kuluttua tulee niin kutsuttuja palveluiden suurkuluttajia, jotka ovat sitten soten kannalta hyvin kalliita ja rasittavat tätä. Me pystytään hyödyntämällä nyt tätä niin kuin systeemiajattelua, me pystytään myös seuraamaan, että minkälaisia muutoksia väestön monisairastavuudessa tapahtuu ajan kuluessa. Ja oheisessa kuvassa nyt ollaan pystytty katsomaan koko aikuisväestö Suomessa ja jakamaan se sellaisiin alaryhmiin, joissa jossakin ei ole tätä monisairautta, ja ne, jotka eivät ole monisairaita, kuinka millä vauhdilla ne siirtyvät näihin monisairaisiin. Ja me voidaan tarkastella myös vielä erikseen sellaisia alaryhmiä, jotka ovat monisairaita ja ovat tietyllä tavalla riskipotilaita siinä mielessä, että ne siirtyvät näihin hyvin kalliisiin hoitoihin. Ja me nähdään, että tässä tapahtuu melkoista muutosta jopa kahden vuoden kuluessa. Suuri joukko suomalaisia siirtyy tällaisesta ei-monisairaasta tilasta monisairaaksi. Ja tulevaisuuden soten ratkaisujen kannalta on tärkeää löytää sellaisia keinoja, joilla näitä prosesseja pystytään hidastamaan. Se on oikeastaan ehkä kaikkein keskeisin. Seuraavassa kuvassa on tarkasteltu nyt yhtä potilasryhmää, uniapneapotilaita. Ja tämän uniapneapotilaan kustannuksia, jotka ovat aiheutuneet nyt sitten erikoissairaanhoidon perusterveydenhoidoista. Me voidaan tunnistaa näitä monisairaita ja perusmuotoisia, mutta me voidaan myös, koska meillä on kertynyt alueellista tietoa, me voidaan tarkastella erilaisten hyvinvointialueiden tai sairaanhoitopiirien suoriutumiskykyä nyt sitten kustannusten tai vaikuttavuuden näkökulmasta. Tässä esimerkissä ollaan vertailtu kolme erilaista sote-aluetta, integroitua, kokonaisulkoistettua ja niin kutsuttua standardimalleja. Ja kuten tämä kuva osoittaa, niin jos me tarkastellaan monisairaita tai ei-monisairaita tai kontrolliryhmiä, täältä löytyy kiintoisia eroja näiden eri järjestämistapojen välillä. Ja Suomen Akatemian tutkimuksessa meillä on tarkoitus jatkaa näiden erilaisten järjestämismallien vertailua kustannusten ja vaikuttavuuden mielessä. Ja tässä kaikessa auttaa nämä edellä mainitut systemaattiset ja systeemiset lähestymistavat, joilla me saadaan nämä valtavat tietomassat analysoitua nyt sitten palvelemaan
päätöksentekoon. Tässä on vielä viimeisenä esimerkkinä on aiheena kustannusvaikuttavuus ja kustannusvaikuttavuus eräänlaisessa preventiivisessä interventiossa, joka on terveysvalmennus. Ja tässä vasemmanpuoleisessa kuvissa niin me ollaan tutkittu, millä tavalla tällainen preventiivinen terveysvalmennus, minkälaisia niin kuin kustannusvaikuttavuutta sillä on lyhyen aikavälin mittauksissa. Tämä on hyvin tyypillinen tapa seurata ehkä vuoden parin verran erilaisten interventioiden hyötyjä ja kustannuksia, mutta usein näissä preventiivisissä järjestelyissä tai interventioissa tarvitaan pidemmän aikavälin laskentaa. Ja miten me nyt sitten kyetään tekemään sellaista laskentaa, jossa me seurataan pitkällä aikavälillä sekä kustannuksia että vaikuttavuutta. Siinä joudutaan yhdistelemään juuri näitä edellä mainittuja systeemianalyysin ja metodologian lähestymistapoja, jotta me saadaan tästä empiirisestä aineistosta muodostettua näkymä siitä, minkälaista kustannusta ja vaikutusta nyt saadaan tällaisella pidemmän aikavälin tarkastelulla. Tämä hyödyttää nyt muun muassa siinä, että me voidaan arvioida sitä, minkälainen arvo erilaisilla interventioilla mahdollisesti voi olla ja miten tämä arvo voi muuttua nyt sitten, jos me muutetaan tätä tarkastelun aikaväliä. Modernit vaikuttavuusperusteiset kompensaatiomallit nojaa siihen tai niiden käyttö, että meillä on jonkinlaista ymmärrystä siitä, minkälaisia hyötyjä ja kustannuksia on odotettavissa ainakin keskipitkällä aikavälillä. Ja tällaiset laskennat auttavat myös sitten konstruoimaan sellaisia riskinjakomalleja tai vaikuttavuusperusteisia kompensaatiomalleja, jotka voivat tuoda sitten uudenlaisia ratkaisuja esimerkiksi soten rahoituksen ja uusien innovaatioiden käyttöönottoon. Hyvät kuulijat, tässä näytin joitakin esimerkkejä menossa olevista tutkimuksista ja näiden teemojen ympärillä tulen jatkossakin jatkamaan tutkimusta Itä-Suomen yliopistossa ja myöskin käyttämään näitä esimerkkejä opetuksessani. Kiitos. Hyvää päivää. Haluan tässä ihan aluksi kiittää rehtoria nimityksestä tähän ympäristökonfliktien hallinnan professuuriin. Ja kiitän myös teitä kaikkia, jotka olette päätyneet tätä professuuriesitelmään katsomaan. Tänään puhun tällaisella otsikolla ohuesta osallistumisesta yhteiseen ongelmanratkaisuun yhteistoiminnallisen hallinnan näkökulma kompleksisten ja kiistanalaisten ympäristöongelmien käsittely. Tarkoitus on hieman puhua ympäristökonflikteista, niiden olemuksesta ja konfliktien virrasta, siitä miten konfliktit kehittyvät ikään kuin yläjuoksulta alajuoksulle. Esittelen tässä matkan varrella pari itselleen tärkeää gurua, jotka ovat olleet vaikuttamassa omaan työhöni. Ja tulen sitten tähän yhteistoiminnallisten prosessien, yhteistoiminnallisten menettelytapojen kuvaamiseen ja niiden mahdollisuuksiin. Aloitetaan tästä ympäristökonfliktista.
se kuvassa on konflikti, jossa kaksi taistelijaa, tappelijaa ovat toistensa kimpussa ja yrittävät toisiaan mätkiä. Ja siinä on, kuten konflikteissa on, osapuolet ovat toisiaan vastakkain ja konflikti on äitynyt tai kärjistynyt väkivaltaiseksi yhteenotoksi. Tässä on kaikki inhimillisen konfliktin piirteet mukana. Siinä on suuttumusta ja toisen nujertamisen pyrkimys. Asiat ovat lakanneet olemasta asioita ja konflikti on saanut vallan näistä kamppailijoista. Pohditaan sitten, mitä ympäristökonflikti tarkoittaa. Voidaan ajatella sitä ympäristöä tässä konfliktin ympärillä ja sen aiheen. Ensinnäkin voidaan ajatella, että tässä on kiistassa jonkinlainen ympäristöulottuvuus, ympäristökonfliktiulottuvuus. Voi olla kyse vaikka rajariidasta tai oikeuksista laidunmaihin tai vaikkapa vesivarojen käytöstä tällä alueella. Ja ympäristökonfliktien piirteisiin liittyy tiettyjä erityispiirteitä, kuten ympäristömuutos tai uhka ympäristömuutoksesta. Erilaiset vaatimukset kohdistuu tietynlaisiin ympäristön tai luonnonvarojen piirteisiin, omistussuhteisiin tai esimerkiksi luonnonvarojen käyttöön. Konflikteissa on monta osapuolta ja ongelmat ovat usein hyvin monimutkaisia. Niin liittyy tällainen kompleksisuus, joka johtuu myös siitä, että ympäristökysymyksiin liittyy paljon epävarmuuksia ja ne ovat luonteeltaan hyvin tietointensiivisiä kysymyksiä. Tästä syystä ympäristökonflikteissa on myös vahva rooli tieteellä ja tutkimuksella, erilaisilla selvityksillä, muun muassa ympäristövaikutuksista ja riskeistä on näissä konflikteissa merkittävä rooli. Näihin konflikteihin liittyy myös julkisluonteinen ulottuvuus. Kyse on tällaista public policy julkisluonteista konflikteista, joihin liittyy laajempia kysymyksiä kuin vain näiden yksityisten toimijoiden omat edut. Ja ympäristökonflikteissa on muun muassa yksi piirre on se, että seuraukset näistä kiistoista eivät rajoitu pelkästään riidan osapuoliin, vaan niillä voi olla laajempia vaikutuksia. Jos katsotaan tuota kuvaa hieman tarkemmin, se on poimin sen tähän Michel Serresin kirjasta Le Contrat Naturel, eli luontosopimus. Ja tässä kuvassa Francisco Goyan maalauksessa nämä taistelijat ovat itse asiassa uppoamassa juoksuhiekkaan. Tämä on yksi ympäristökonfliktien kiinnostava piirre myöskin, eli se, että ihmiset ja yhteiskunnat ovat eri tavoin riippuvaisia niistä luonnonoloista, joiden varassa he toimivat. Tässä konfliktissa nämä kamppailijat ovat unohtaneet sen, että he ovat vajoamassa juoksuhiekkaan ja mitä lujempaa he toisiaan mätkivät, niin sitä syvemmälle ne molemmat vajoavat sinne juoksuhiekkaan. Ja tällainen riippuvuus, keskinäinen riippuvuus konfliktin osapuolten, keskinäinen riippuvuus toistensa toimista, mutta myöskin linkki ja yhteys niihin ympäristön elementteihin, jotka näitä toimijoita yhdistää, niin tämä on ympäristökonflikteille ominaista. Voidaan puhua keskinäisriippuvuudesta. Ja keskinäisriippuvuus on sitä, että yksi toimija ei pysty tekemään eikä saavuttamaan tavoitteitaan ilman jonkun toisen myötävaikutusta. Ja tietysti tämä keskinäisriippuvuus tarkoittaa myös sitä, että siinä on mahdollisuus sekä konflikteihin. Jos toinen pystyy estämään tai häiritsemään toisen osapuolen tavoitteiden toteutumista, niin siinä on syy konfliktiin. Toisaalta sitten tässä keskinäisriippuvuudessa on myös mahdollisuus neuvotteluun, yhteistyöhön ja yhteistoimintaan. Ympäristökonfliktien ratkaisua tarkasteltaessa voidaan
tutkia prosesseja, voidaan ja on tutkittu ja kehitetty prosesseja, jotka pyrkivät ratkaisemaan tällaisia monenvälisiä julkisluonteisia konflikteja. Niiden juuret on tällaisessa vaihtoehtoisen riidanratkaisun perinteissä, alternative dispute resolution perinteissä, ja niiden periaatteena vapaaehtoinen osallistuminen, kasvokkainen vuorovaikutus ja prosessien neuvotteleva luonne. Eli kyse ei ole pelkästään keskustelusta tai kuulemistilaisuuksista, vaan neuvottelemisesta yhteisen ratkaisun löytämiseksi. Ympäristökonfliktin ratkaisun prosesseissa on myös hyödynnetty usein sovittelijoita tai tällaista kolmatta osapuolta, neutraalia välittäjää, joka voi avustaa prosessia. Me voidaan tarkastella näitä konflikteja ikään kuin tällaisen virtametaforan kautta. Jos ajatellaan, että meillä on tämä joki tai vastaava virta, jolla on yläjuoksu ja alajuoksu, ja konflikti tavallaan rakentuu tässä virrassa, niin siellä alajuoksulla konflikti kärjistyy, ja siellä on erilaisia konfliktin seurauksia. Seurauksia yksilöille, osapuolille, erilaisia kustannuksia, haittoja ja prosesseja, jotka konflikti sysää liikkeelle. Yläjuoksulla voidaan nähdä sitten konfliktin alkulähteet ja juurisyyt, ja siellä on niitä perustekijöitä, joista erilaiset konfliktit, jännitteet kumpuavat, esimerkiksi yhteiskunnallinen eriarvoisuus. Kun me katsotaan konfliktin ratkaisun menetelmiä, tarkastellaan konfliktin ratkaisua, niin usein huomio kiinnittyy tähän kärjistyneen konfliktin tilanteeseen. Mitä voidaan tehdä siinä tilanteessa, kun konflikti on kärjistynyt ja siihen pitäisi löytää jotain lääkkeitä. Silloin puhutaan konfliktin ratkaisusta. Pyritään esimerkiksi lopettamaan väkivaltaisuudet, estämään konfliktin kärjistyminen, löytämään jonkunlainen neuvoteltu ratkaisu siihen konfliktitilanteeseen. Tänään tässä esityksessä haluan kiinnittää huomiota tällaiseen lähestymistapaan, yhteistoiminnalliseen menettelytapoihin ja lähestymistapaan, joka on ehkä astetta enemmän siellä yläjuoksun suunnalla. Eli kun käännetään katsetta siitä konfliktin välittömästä todellisuudesta vähän tuonne ylävirtaan päin, niin voidaan tunnistaa erilaisia lähestymistapoja, joissa konflikteja voidaan ennakoida, konflikteja voidaan mahdollisesti myös välttää, ja tällaiset lähestymistavat eivät kulje konfliktin ratkaisun nimellä niinkään, vaan tällaisella collaboration, consensus building tyyppisillä termeillä, jotka viittaavat enemmän yhteistoimintaan, konsensuksen rakentamiseen erilaisissa päätöksenteko- ja suunnitteluprosesseissa. Tähän yhteyteen halusin nostaa kaksi itselleen tärkeää gurua, jotka ovat olleet omaan työhöni vaikuttamassa ja tähän koko tutkimusalaan, myöskin tähän ympäristökonfliktien ratkaisun ja yhteistoiminnallisten menetelmien käytännön kehittämiseen vaikuttamassa. John Forrester toimii Cornellin yliopistossa kaupunkisuunnittelun professorina. Hän on kommunikatiivisen suunnittelun yksi keskeisiä suuria kehittäjiä. Ja Lawrence Haskine puolestaan toimii kaupunki- ja ympäristösuunnittelun professorina MIT-yliopistossa. Ja hän on ollut pitkään tällainen käytännönläheisiä neuvottelu- ja konfliktiratkaisuprosesseja kehittänyt pioneeri, joka on näitä oppeja tuonut muun muassa perustamansa Consensus Building Institutein kautta käytäntöön. Ja Lawrence Haskindin parhaisessa teoksessa Breaking the Impasse, Consensual Approaches to Resolving Public Dispute, hän esitti tällaisen kahtiajaon perinteisen tai vastakkainasetteluja korostavan päätöksenteon ja sitten yhteisymmärrykseen tähtävän ongelmanratkaisun välillä. Ja tähän jaotteluun ja tämän tyyppisen jaotteluun perustuu tämä ajatus yhteistoiminnallisista prosesseista. Eli
ajatus näissä yhteisymmärrykseen, konsensukseen tähtäävissä ongelmanratkaisuprosesseissa on se, että eri toimijat voivat jopa parantaa keskinäistä luottamustaan. Vuorovaikutus on suoraa, tapaaminen tapahtuu kasvokkain. Nämä prosessit räätälöidään aina kulloisenkin ongelman ja tapauksen mukaan. Tunnistetaan, ketkä tarvitaan mukaan leipomaan yhteistä ratkaisua. Ja näissä prosesseissa, joita Saskan tässä kirjassa käsitteli ja kehitteli, on tunnistettu ajatus siitä, että eri intressejä edustavat erityisesti ongelmaa ja prosessia varten valikoidut edustajat. Ja kyse on tosiaan neuvotteluista, joita sitten tässä menettelytavassa hyödynnetään. Ja Saskindin toinen rooli on ollut Harvard Program on Negotiation neuvotteluteorian kehittäjänä. Ja siellä hän on tuonut ja ottanut käytäntöön paljon tällaisia neuvotteluteoriasta ammennettuja oppeja ja tuonut niitä tähän julkisluonteisten kiistojen ratkaisumaailmaan. Tässä Harvardin neuvotteluteorian ja intressipohjaisen neuvottelun, myöskin sovittelun yhtenä perusajatuksena on se, että riidoissa, kiistoissa meillä on paljon näkyviä äänenlausuttuja vaatimuksia ja osapuolten valmiita ratkaisuehdotuksia, jotka ovat ristiriidassa toistensa kanssa. Ja tässä hyvässä neuvottelussa ei voida tavallaan lähteä, ei pitäisi lähteä näistä valmista vaatimuksista, vaan pitäisi päästä kurkistamaan ikään kuin tuo jäävuoren pinnan alle ja siellä oleviin erilaisiin intresseihin, osapuolten tarpeisiin ja sitä kautta päästä parempiin neuvotteluihin, parempaan intressien yhteensovittamiseen. John Forrester Cornellista ja kommunikatiivisen suunnittelun yksi keskeisiä kansainvälisiä guruja, niin hän kiinnostui siitä, että mitä Lawrence Saskind ja kumppanit ovat tällä alalla olleet kehittämässä. Ja Forrester oli kiinnostunut siitä, että mitä yhdyskuntasuunnittelijat voisivat oppia sovittelijoilta. Ja hän yhdisti tässä kuvassa näkyvällä tavalla sitä, että miten ymmärretään perinteisesti erilaisia osallistumisen prosesseja ja toisaalta, miten tämä neuvotteluulottuvuus tuo oman ulottuvuutensa tärkeän lisän siihen, miten normaalisti ajattelemme osallistumista yhteiseen päätöksentekoon. Eli Forrester halusi tässä yhdistää ajatuksen siitä, että meillä voi olla laajaa osallistumista, jossa on monia toimijoita, ja toisaalta meillä voi olla toimiva ja tehokas neuvotteluprosessi, ja tuolla kuvan oikeassa yläkulmassa näkyy tämä avustettu neuvotteluprosessi, mediated negotiation, ajatuksena, jossa nämä kaksi yhdistyy. Perinteisesti osallistumisprosesseissa meillä on, voi olla paljonkin osallistujia, mutta niistä puuttuu tämä neuvottelu ja yhteisen ongelmanratkaisun ulottuvuus. Silloin ollaan tällaisessa kuulemistilaisuuksien, yleisötilaisuuksien maailmassa, jossa osallistujat ikään kuin kommentoivat valmiita tai puolivalmiita ehdotuksia, mutta eivät varsinaisesti ole tasaveroisina ongelmanratkaisijoina niitä yhdessä ratkaisemassa. Ja Forrester, olen tätä siteerannut usein, hän Forrester kutsui näitä kuulemistilaisuuksia, tämmöisiä public hearing, tämä on meeting design from hell, eli kokousjärjestely helvetistä, ja hän tällä halusi kuvata sitä, että tällaisissa osallistumistilaisuuksissa, jotka on hyvin tiukasti strukturoitu, ja jossa on tällainen kuulemisen puhdas logiikka vain mahdollista osallistujille, niin siellä voi turhautuminen ja konfliktialttius jopa lisääntyä. Eli ne eivät välttämättä suinkaan toimi hyvinä konfliktoituneiden kysymysten käsittelyn areenoin. Näistä lähestymistavoista on tosiaan kehittynyt tästä
vaihtoehtoisen riidanratkaisun menetelmistä. Tosiaan Susskindin, Forrester ja muiden alan tutkijoiden kehitystyön ja tutkimustyön myötä on kehittynyt tällainen perhe, voisi sanoa yhteistoiminnallisia menetelmiä, monenvälisen ongelman ja konfliktiratkaisun menetelmiä, ja edelleen uusimpana ehkä siirtona tai siirtymänä tässä keskustelussa ja tutkimusperinteessä tällaisia yhteistoimisen hallinnan ja kun institutionalisoituneempia muotoja, joita nämä konflikteja käsittelevät yhteistoiminnalliset ongelmanratkaisun prosessit voivat saada. Yhdessä vanhoista määritelmistä Barbara Gray on tosiaan määritellyt tämän yhteistoiminnan prosesseiksi, jolla sidosryhmät etsivät aktiivisesti keskinäisesti määriteltyä ratkaisua yhteiseen ongelmaansa. Eli tässä on mukana tämä neuvottelun ulottuvuus, ja voidaan ajatella, että tällaiset prosessit voi olla joko konflikteja, ratkovia prosesseja, mutta myöskin muita yhteisiin ongelmiin, yhteiseen ongelman ratkaisuun tähtääviä prosesseja. Toimijoiden tasavertainen mukanaolo ja yhteinen neuvottelu on näiden prosessien ytimessä. Kiinnostavana esimerkkinä voidaan näistä malleista ja tästä institutionalisoitumisesta myös pitää Oregonin osavaltiota Yhdysvalloissa. Siellä on kehitetty 90-luvun alusta lähtien erilaisia toimintamalleja tällaisten julkisluonteisten maankäyttöön ja muiden luonnonvarojen, metsien käytön, vesien, julkisluonteisten ristiriitojen käsittelyyn ja yhteistoiminnallisen ongelmanratkaisuun. Ja Oregonissa on tällaisia pysyväisluonteisia yhteistoiminnallisia alustoja, niin sanottuja kollaboratiiveja, jotka eivät pelkästään ole ratkomassa ikään kuin yhtä yksittäistä konfliktia, vaan rakentamassa yhdessä esimerkiksi paikallisesti tällaisten vesistöalueiden osalta tuomassa toimijoita yhteen fasilitoituihin prosesseihin, joissa etsitään yhteisiä ratkaisuja näiden vesistöalueiden kunnostukseen, niiden hyvinvointiin ja myöskin alueiden taloudellisen kehityksen. Ja tässä toimintamallissa Oregonin osavaltiossa tavallaan valtion tai tämän osavaltion tavoitteet, politiikan tavoitteet yhdistyy tällaisiin paikallisten ja eri ongelmakysymysten äärellä toimivien kollaboratiivien toimintaan. Mielenkiintoista myös Oregonissa on tällainen välittäjäorganisaatio, National Policy Consensus Center, jonka kanssa olemme tehneet yhteistyötä ja muun muassa yhteistä opetusta, Environmental Collaboration Conflict Resolution -kurssia tässä pyörittäneet Itä-Suomen yliopistossa viime vuosina. Osana tätä Oregonin mallia tosiaan toimii tällainen NPCC Policy Consensus Center, jossa on fasilitoinnin ja näiden prosessien suunnittelun kapasiteettia. He ikään kuin pystyvät muodostamaan puolueettoman alustan, jolla erilaiset toimijat, osavaltion hallinto, muut toimijat, yksityiset toimijat, yritykset, kansalaisyhteiskunnan toimijat voidaan tuoda yhteen ratkomaan yhteisiä ongelmia. Ja tämä NPCC on erityisesti erikoistunut käynnistämään tällaisia yhteistoiminnallisia prosesseja, suunnittelemaan ja fasilitoimaan niitä. Ja kyseessä on mielestäni mielenkiintoinen kokeilu siitä, että miten tällaisia yhteistoiminnallisia menettelytapoja voidaan hyödyntää myöskin ympäristöpolitiikan keinovalikoimassa ja yhtenä tärkeänä välineenä, jolla ympäristökysymyksiä, mutta myös muita kysymyksiä pystytään käsittelemään. Ja tässä apuna tosiaan on sitten nämä NPCC:n asiantuntijat, mutta myös näissä prosesseissa hyödynnetään sovittelu- ja fasilitoinnin ammattilaisia, jotka
kiinnitetään avustamaan erilaisia prosesseja. Näitä teemoja olemme tutkineet Core-hankkeessa. Tämä on strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittama hanke, joka on tulossa ensi vuoden alussa päätökseen. Saimme hieman jatkoaikaa koronan takia. Ja hankkeen nimi on siis yhteistoiminnallisia ratkaisuja sirpaloituvien yhteiskuntien ongelmiin käänneyhteishallintaan ympäristöpäätöksenteossa. Meillä on siinä monipuolinen konsortio ja olemme siinä jäsentäneet tätä vuorovaikutuksen jatkumoa ohuesta osallistumisesta yhteistoiminnallisiin menetelmiin. Eli meillä on ajatuksena se, että tästä perinteiset osallistumisprosessit perustuvat osallistumisen logiikkaan ja sitten prosessit, joissa hyödynnetään neuvottelevia menetelmiä, fasilitointia ja jossa erilaiset yhteistyöryhmät yhdessä hakevat ratkaisuja yhteisiin ongelmiin, niin näitä voidaan pitää ja voidaan tutkia tällaisina uusina kehittyvinä yhteistoiminnallisina menettelytapoina, joissa on pikemminkin kuin osallistamisen, niin niissä vallitsee tämmöinen yhteisen ongelmanratkaisun logiikka. Voi olla kyse erilaisista suunnitteluprosesseista, konsensushakuisista prosesseista, joissa haetaan yhteistä ratkaisua vaikkapa tiedolliseen kiistaan tai muuhun kiistaan. Voidaan myös tarkastella yhteisen toimeenpanon tähtääviä erilaisia strategisen suunnittelun kumppanuuden prosesseja. Ja me olemme tässä Core-hankkeessa tekemässä tällaista tiekarttaa kohti yhteistoiminnallisempaa Suomea. Tämän tiekartan nimi on yllätys, yllätys, ohuesta osallistumisesta yhteiseen ongelmanratkaisuun. Ja tässä tiekartassa rakennamme erilaisia ajatuksia, kokoamme, tiivistämme ajatuksia siitä, että mitä tällainen työkalu tai menettelytapa, lähestymistapa voisi Suomeen tuoda. Näin, että tässä on monenlaisia lupauksia. Meillä on tällaisia yhteistoiminnalliselle lähestymistavoille ja menettelytavoille tilausta hyvinkin erilaisissa prosesseissa. Esimerkiksi luonnonvarojen maankäytön suunnittelussa, paikallisissa prosesseissa, alueellisissa prosesseissa, mutta myös lainvalmistelun prosesseissa, politiikkaprosesseissa ja esimerkiksi tämmöistä ympäristöstandardien neuvotteluprosesseissa. Ja näiden lähestymistapojen yhtenä lupauksena voidaan pitää sitä, että niissä päätöksenteon, politiikkatoimien suunnittelun ja sitten toimeenpanon yhteys rakentuu vahvemmin. Päätösten ja suunnitelmien legitimiteetti paranee ja eri toimijat sitoutuu paremmin siihen yhteisten suunnitelmien toteutukseen. Näissä voidaan saavuttaa myös, Oregonin esimerkki kertoo siitä, että julkisten ja yksityisten resurssien tehokkaampaa yhteiskäyttöä. Niissä eri toimijat löytää ikään kuin, ja niille toimijoille haetaan mielekkäitä rooleja ja toimijoiden resursseille myös mielekkäitä rooleja yhteisten ongelmien ratkaisussa. Nämä prosessit rakentaa organisaatioiden yhteistyön kapasiteettia yli hallinnon rajojen, yli organisaatiorajojen, ja ne tosiaan mahdollistaa tämän ajatuksen, mikä oli tässä tämänkin esityksen alkulähteillä, eli tämä konfliktin ratkaisu, konfliktin ja tiedollisten ristiriitojen käsittely, se, että niihin voidaan myös tuoda monimutkaisten ongelmien ratkaisussa vaadittavia tiedollisia elementtejä osaksi sitä yhteistä neuvotteluprosessia. Ja näkisin myös, että näissä prosesseissa on mahdollisuus päästä reilumpiin lopputuloksiin. Ei enää tarvitse ajatella, että osallistuminen on jonkunlaista pakkopullaa ja vähän vieraannuttavaa toimintaa, vaan tässä yhteistoiminnallisissa prosesseissa avaintoimijat ja tärkeät toimijat tunnistetaan ja haetaan yhdessä neuvottelemaan tärkeistä yhteisistä ratkaisuista. Lawrence Askaidin sanoin, mahdollisuus on näin päästä
reilumpiin, tehokkaampiin ja viisaampiin prosesseihin. Näkisin myös, että näiden menettelytapojen kehittämisellä voidaan rakentaa luottamusta yhteiskunnassa ongelmien ratkaisun mahdollisuuksiin ja myöskin aktiivisen kansalaisyhteiskunnan ja demokratian tukemiseen. Kiitos tästä. Kiitos huomiostanne. Ja tähän lopuksi vielä haluaisin sanoa, että olen todella kiitollinen tästä mahdollisuudesta saada toimia ympäristökonfliktien hallinnan professorina Itä-Suomen yliopistossa ja kiitollinen siitä, että saan työssäni, tutkimustyössäni, opetustyössäni ja käytännön konfliktinratkaisutyössäni olla arvokkaiden ja kiinnostavien asioiden äärellä. Ja olen myös kiitollinen siitä, että saan tätä työtä tehdä mainioiden kollegoiden ja hyvien ystävien seurassa. Kiitän myös tässä puolisoani Jonna Kangasojaa, jonka kanssa olemme olleet näiden teemojen äärellä jo parinkymmenen vuoden ajan ja matka jatkuu. Kiitos.